mestaruuskisoissa. Terho Kettusta odotellaan vielä tuohon keskimaton kultakamppailuun. Äsken Tero on kyllä näin tuolla takahuoneessa. Hän siellä pökki vähän tiiliseinään ja haki sieltä hieman kovuutta, että kyllä Terho ainakin täällä hallissa on. Se on aivan varma asia, mutta pitäisikö nyt jonkun suomalaisvalmentajan mennä hakemaan Kettunen? Vuonna 1998 Kettunen oli Minskin Euroopan mestaruuskisoissa kalastamassa, kun piti lähteä bronssijoukkueelle, joten ei tämä aivan ensimmäinen kerta ole. Minun vesi! Terho Kettunen, voisiko joku suomalaisvalmentaja mennä hakemaan Terho Kettusen nyt matolle? Kello käy täällä. Iskamin. Teematolla kullasta taistellaan. Toni Hannula johtaa 1-0. 1,5 minuuttia on painettu. Ja viimeistä kuulutusta täällä nyt sitten tuolta ylituomarin pöydältä uudellaan Tero Kettuselle. Maistuuko kultaottelu vai ei? Kyllä sieltä Kettunen sitten vihdoin ja viimein saadaan matolle. He's coming on the mat. 1 minute, he's coming. Ja siellä Kettunen sitten lyö trikoita jalkaan tuossa. Ei, tämä on aivan tyypillistä Tero Kettusta, mutta sieltä tullaan varmaan sitten aivan hetken päästä kuin pyöreän myrsky matolle. Kroatialainen siinä jo näytteli äsken kelloa, että eiköhän mestaruus kuulu minulle, mutta Kettunen on aivan varmasti pian toista mieltä. Olikohan Tero kalassa? Jokikin on tuossa vieressä, kuten Minskissä 98 ennen EM-bronssiottelua. Siinä puhaltelee hieman Kettunen, että kertoo siinä mattotuomarille, että missä hän oli. Minä en saa sitä nyt vielä tietää. Täytyy kysellä sitten joskus Terholta, että missä oli. Siitä sitten kultaottelu käyntiin V-matolla. Red, head up. Okay. Toinen jakso lähtee käyntiin sitten C-matolla. Toni Hannula siellä johtaa 2-0 lukemin venäläistä Juri Liukkovia vastaan. Ja Kettunen aloittaa sitten mestaruuden tavoittelun B-matolla. 2 maailmanmestaruutta veteraaneista Kettusella löytyy. Senioritasolla paras saavutus oli Euroopan mestaruuskisojen nelostila vuodelta 1998 juuri tuosta Minskin reissusta, josta jo puhuin. A-matolla tilanne on 4-1 suomalaisen Kettusen johto. Yksi nolla. Kettunen on siirtynyt passiivisuushuomautuksella johtoon. 2 passiivisuutta kun tulee, niin se tietää aina aktiiviselle painijalle pisteitä. Siinä ajaudutaan ottelualueen ulkopuolelle. Kroatialainen yritti siinä käsivarresta viedä. Omana yrityksenä se menee. Ja näin ottelija pystyy siitä minuutti 20 painittu Kettusen kultakamppailuun. Hannula johtaa 4-0 ja on tukevasti tuolla C-matolla kiinni
toisessa maailmanmestaruudessaan veteraanin ikäluokassa viime vuonna tuli Toni Hannulalle kultaa. Ja Kettunen vie sitten kravatista peimatolla 4 pistettä. Ja Kettunen tuolla aamatolla vie ruotsalaista. Siellä on ilmeisesti ottelu menossa poikki kyllä. Ylituomari venäläinen Grigori Davidia näyttää siellä, että pisteet riittävät. Maailmanmestaruus menee Lapin Lukon miehelle. Sarjassa 58 kiloa on The Matt A. voittaja, winner Rainer Kettunen, Suomi, Finland. Ja aamatolle seuraava kamppailu, 69 kiloisia, bronssiottelu on The Matt A. category 69 kilos, bronze medal match. Vadim Chyson, Venäjä, Rasia, Abdelhavid, Benomari, Ranska, France. Ja Tero Kettunen keskimatolla 5-1 tilanteessa tauolle. Ei ihmekään, kun kroatialainen siinä Markic näytteli ennen ottelua jo, että nostakaa käsi pystyyn. Hän oli peloissaan sen verran tuosta Kettusen tämän päivän esityksistä, kun aamulla käsivarsiheitolla kuritti Ylätikkurilan kipinän mies Tero Kettunen vastustajiaan. Maailmanmestaruus tuolta Seematolta. Voittaja, winner, world champion, Toni Hannula, Suomi, Finland. Toinen maailmanmestaruus, Hannula.